Peltosaunia en oo silleen käyttänyt. Joo. Mutta tota pihasaunia on sitäkin parempi. Joo. Ja nimenomaan siinä vaiheessa, kun se on se kukka. Kukka niinku tulee, että tässä on jo vähän niinku yli mennyt. Niin, niin. Mutta tässä on nyt tämän yksilön niinku parhaan näköinen kukka. Mutta tästä ei ole silleen kokemusta peltosauniosta. Ei nyt niin hyvä.